Huomenta. 10. päivä tätä kuuta. Viikonloppuna on Povetrack Show, mutta en pääse sinne. Varallisuus puuttuu, että ei oo. Mutta tänään on jotain hyvää. Tänään tulee varmaan tuo postin paketti, missä on GoPron jatkovarsi, semmonen El Grande. Onko se El Grande? GoPro El Grande. Se sitten tähän Hero 11 sen Max Linssi. Niin mä sain katoa vaihtokauppana sen. Sain tehtyä semmoisen sopimuksen, että mä vaihoin nämä kaksi tuotetta yhteen objektiiviin, mikä on laadukas näin, niin nyt se on tulossa. Ja kello on jotain vähän yli 8:30 ja mulle tulee ohjaaja 9:00, niin ajattelin tässä videon tehdä odotellessani ja tämä oli varmaan paras ostos, tämä GoPro Hero 11, ostos oli joo, kun ostin tämän akkukahvan ja tuo mediamoduulin semmoisena pakettina ostin käytettynä, mutta oli varmaan mun paras ostos. Näiden videoiden tekeminen ei ole niin ollut ikään näin yksinkertaista kuin täällä GoProlla. Järkkärillä piti omata jalusta ja sitten mikrofoni laittaa ja näin. Siitä tiedätkö, mulla on siinä järkkärissä se 18-35. Se pystynyt tiedätkö näin läheitä, että pitää kameraa kädessä ja kuvata samalla. Että pitäisi pitää kameraa, että se olisi vähän niin kuin tämmöinen näin. Niin, tämä GoPro on paljon parempi siihen. Mulla on tämmönen kameralaukku. Niin täällä on kaikki mun GoPro kiinnikkeet, ruuvit, tarrajalusta, kengät on. Kaikki on täällä yhdessä näin. Tämä on laadukas merkki, kun Manfrotto. Sen mä tilasin, olisiko vuosi sitten vajaa jotain vähän sinne päin. Tähän tulee kaas sinne Manfrotton, kun siis GoPro on se Max Lenssi, tai se Max Lenssi tulee tähän kiinni. Mutta tämä entinen, mikä tässä on paikalla, niin tulee tuohon laukkuun. Laitetaan suojapussiin tai semmoisen niin koteloon, sen teen semmoisen. Ja sitten varmaan tämä, mikä mulla on nyt käytössä tämä akkukahva, vai mikä tämä, miksi sanotaan, niin se tulee taas tuohon noin. Että mä oikeastaan kanniskelen joka paikassa, missä mä oon. Ja nyt on uusi juttu, että mä tilasin viime viikolla, eikö tällä viikolla, kun se tuli paketti, se Ulanssiin semmoinen L-muotoinen jalustakenkä lisäosa, niin mulla on nyt Roden Video Micro Pro Plus tuossa jalustalla. Sitten on tämä Roden Wireless Go Single on tuossa toisella ja se Single on täällä mun täällä näin. Vähän niinku piilossa, mutta nyt tää on vähän ensimmäinen video testailua, että miten tää toimii ja näin, että jos mä niinku täällä näin, niin mun ääni kuuluu, kun mulla on mikrofoni tuossa. Mutta on tietenkin otapa tähän siihen videoskouun tämmönenkin näin. Niin tämä saa laittaa vaikka hupparin alta ja tuohon noin kiinni, mutta nyt mä en periaatteessa vähän voisi sanoa, että unohinkin jopa käyttää, mutta no kokeillaan nyt näin. Mutta tää oli tällainen video, niin katsellaan taas seuraavan kerran ja olkaa kuulolla. Moro!